ja välttääksemme paniikin olemme lopettaneet lipun myynnin ja show voi alkaa. Minä en puhu tämän enempää pidemmittä puheitta. Haluan esitellä teille henkilön, joka on illan promoottori, ja hän lausuu teille muutaman sanan, ellen kuin hän kantaa löytää. Promoottori Simo Kärkkäinen, tervetuloa! Hyvät naiset ja herrat! Nyt valitettavasti mitä te ensin kertoo huonoja uutisia. Yksi raskaan sarjan ottelu on jäänyt vekeen. Se johtuu siitä englantilaisesta kaverista, kun sillä ilmeisesti löi vatta pikkelälle, kun se kuuli, että on ruotsalainen vastassa. Ja sen takia se ei tullut. Mutta meillä on 4 hyvää kotimaista ottelua ja ensi kerralla varmaan laitetaan sitten 6, että saadaan näin tasan.
unanimous decision, Jose Tuominen. Pentti Rautiainen, paikka odottaa.